Niin, hyvää päivää lammuruutini. Nyt se lupaamani kauppakassivideo tarvitaan tulille. Ottakaa hetki, kun mä sanon asiat liikkomaan ekana. Noin. Joo, aloitellaan. Tumma joon matka lahlin pari. Aloitetaan myös. Mehua. Mehua. Appelsiinin mehua. Sitten tuli tikkuja. Maitoa. Sitten on margariini. Siinä oli ensimmäinen kassi. Sitten nakkeja. Sitten leipä. Suklaamanukkaita. Sitten on näitä roisantteja. Jauhelihaa. Saunapalvikinkku leivän päälle. Juusto leivän päälle. Taas suklaavanukkaita. Toinen suklaavanukas. Maksa makkaro, leivän päälle, nami nami. Sitten tätä olisin kokeillut urho lihaisaa. Mikähän nyt tuli? Limppari. Maito. Jauhelihovissa ja jottikohan se vielä muuta. Löytyy yksi maito vielä lisää. Tällaiset tällä kertaa, kun marjensi.